Moikka! Mun nimi on Tiina Koski ja mä oon koulutettu Pasi Pilates-ohjaaja. Tässä harjoituksessa käydään läpi Pasi Pilates-perusteet. Käydään hitaasti ne läpi, tarkasti, rauhallisesti hengityksen avulla. Ei tarvi olla minkäänlaista taustaa pilateksesta, tuu vaan matolle hyvin mieliin ja kuuntele mitä mä ohjaan ja teet sen mukaan mitä tänään pystyt ja voit palata aina uudestaan tähän harjoitukseen. Ensimmäiseksi löydä itse siihen matolle risti-istuntaan tai mikä tuntuu parhaimmalta tällä hetkellä. Voit hetkeksi aikaa sulkea sun silmät. Voidaan kädet siihen sun polville. Hetken aikaa huomioida sitä sun omaa hengitystä. Pysähtyy tähän matolle. Hengitä nenän kautta sisään ja suun kautta ulos. Tunne kuinka sun hartiat rentoutuu aina ulos hengityksellä. Sisähengityksellä tunne kuinka selkäranka pitenee. Ja ulos hengityksellä rentouta keho. Sisähengityksellä tunne kuinka niska pitenee. Ulos hengityksellä hartiat rentoutuu. Voit pitää silmät vielä kiinni tai avata ne. Tuo kädet nyt siihen sun kylkiluille. Lähdetään hengittämään sinne meidän kylkiluihin, eli tänne sivulle, kuten me hengitetään pilateksessa. Jotta sä saat pidettyä sen litteen leveän vatsan, eli tuen siellä sun vatsalihaksissa, niin me hengitetään aina ulospäin, eli lateraalisesti tonne sivuille. Ja ulos hengityksellä me aina tiivistetään ne meidän vatsan peitteet, jotta me saadaan se hyvä tuki ja vatsalihakset aktivoituu, jotta me pystytään tekemään tiettyjä liikkeitä hallitusti. Hyvä, tuo ne kädet siihen kylkiluille. Otetaan muutama hengitys tässä, niin tunnustelet vähän, että miltä se tuntuu hengittää sinne sivuille. Sisähengitys. Mieti, että laajennat niitä kylkikaaria sinne ulospäin. Ulos hengityksellä puhalla hengitysilma sieltä sun huulten välistä. Tunne, kuinka sun poikittainen vatsalihas aktivoituu. Sisähengitys. Hengitä sinne ulospäin. Ja ulos hengitys. Tunne, kuinka vatsa tiivistyy. Sisähengitys. Ja ulos. Tässä kohtaa voit jo vähän napata sieltä alhaalta päin niitä meidän lantionpohjan lihaksia, ikään kuin nostaisit ne sieltä hissillä vähän ylöspäin ja nappaa niitä vähän sinne selkärankaan päin. Saat hyvän vahvan vatsan tuen. Kutsutaan vetoketjuksi tai että skuuppaa ne vatsat mukaan, aktivoi ne. Niin mietit tosiaan, että lähdet sieltä alhaalta ensin peräaukkoa ja virtsarakkoa jännittämään. Ikään kuin nostaisit vähän sieltä alhaalta niitä lihaksia ylöspäin ja sit pikkasen tuot sinne sisäänpäin niitä. Niin sä saat hyvin pidettyä sen koko ajan sen hallinnan ja hyvän tuen siellä sun vatsojen alueella, lantioalueella. Monta asiaa on aina ensimmäisissä harjoituksissa, kun aletaan harjoittamaan pilatesta, mutta usko pois, ne tulee jossain vaiheessa sitten tutuksi ja alkaa muistaa, että ai niin joo, se vatsan tuki ja täältä mä aina huutelen, että muista vatsan tuki ja skuuppaa vatsa tai mitä annankaan ohjeita. Hyvä. Lähdetään nyt harjoitukseen. Löydä itse maton päätyosaan. Tuo jalat sinne lattiaan, polvet on kohti kattoa. Jalkojen välissä on noin nyrkin mentävä väli. Jos tuntuu liikaa sun lonkan koukistajissa, voit myös avata polvet ulospäin. Mutta jos on hyvä, niin tuo ne jalat siihen koukkuun. Löydä kädet sinne polvien taakse takareisille.
Hengitetään hetken aikaa tässä. Löydetään se pituus sinne meidän selkärankaan. Mieti, kun siinä sun selän takana olisi seinä. Mitä vasten sun selkä on? Sisähengitys. Ja ulos. Tunne, kuinka ne sun hartiat rentoutuu alas. Sisähengityksellä tunne, kuinka sieltä häntäluusta asti se sun selkä pitenee, niska pitenee. Kun niska pitenee, leuka kippaa pikkasen sinne kaulakuoppaan. Seuraava sisähengitys. Ja uloshengityksellä lähdet tuomaan sitä sun napaa selkärankaan päin. Mieti, kun sä lähtisit tekemään semmosen ison C-kurvin sinne sun selkään. Katse tulee polvien väliin tonne lattiaan. Meidän hartiat on lantion päällä. Pää tietenkin pikkasen kippaa eteenpäin, jotta se ranka saa sen C-kurvin. Sisähengityksellä suorista selkä ja katse tulee eteenpäin. Uloshengityksellä purista oikein ne vatsat sieltä aktiivisiksi ja työnnä sun selkää C-kurville. Sisähengitys. Suorista selkä ja ulos. Sisään. Käytä sitä hengitystä avuksi. Ulos. Sisään. Lämmitellään sitä meidän selkärankaa ja vatsoja. Ulos. Sisään. Ulos. Baasipilateksessa tehdään aina nämä tämmöinen pohja perusta kuntoon ennen kuin lähdetään harjoittamaan mitään liikkeitä, jotta me saadaan se meidän selkä, ranka ja vatsat lämpimiksi ja koko meidän keho lämpimiksi. Me päästään paremmin niihin vaikeampiin, haastavampiin liikkeisiin sitten. Totutellaan sitä kehoa. Kerran vielä ulos. Nyt kun oot siellä sun C-kurvissa, lähde tuomaan pikkuhiljaa sitä sun alaselkää kohti lattiaa. Voit pitää sieltä takareisistä kiinni, saat hyvän tuen kuitenkin kun pääset alas. Rullaa mahdollisimman hitaasti. Mieti kun rullaisit nikamalta ittees alas sinne mattoon. Kun oot melkein lattiassa olkapäät tai lapaluut, tuo oikea jalka lähemmäs pyllyä ja sen jälkeen vasen jalka lähemmäs pakaroita. Löydä sen jälkeen kokonaan itsesi lattialle. Hartiat on lattiassa ja kädet on siinä kehon vieressä. Lähdetään pelvic curliin. Ja pelvic curlissa me tuodaan se meidän häntä sinne koipien väliin. Ja ennen kuin me lähdetään tuomaan sitä häntää sinne koipien väliin, me tehdään semmonen ikään kuin leimasin tonne meidän alaselällä. Eli imprintataan meidän selkä ensin, tuodaan ne vatsat aktiivisiksi ja sen jälkeen lähdetään nostamaan meidän lantioa ylös. Ja se tapahtuu niin. Tuo ne kädet siihen sun kehon viereen. Rinta on auki, hartiat on alhaalla. Katse on ylöspäin ja niska on pitkä. Löydä sun jalat niin, että ne on noin 10 mitan päässä pakaroista. Voit löydät hyvin symmetrisen asennon niin, että tuo jalat yhteen, avaa V-asentoon ja sieltä kantapäät tulee jalkaterien kanssa samaan suuntaan. Nyt sun jalat on symmetrisessä asennossa. Painan pikkasen sun käsillä sinne lattiaan. Sisähengitys. Uloshengityksellä mieti, että sä lähdet painamaan ensin alaselkää lattiaa. Sen jälkeen sä painat keskiselkää lattiaa. Ja sit sen jälkeen tuo se sun leimasin takaisin, nosta se sun selkä sieltä ylös, lanneselkä ja alaselkä. Löydä itses neutraaliin asentoon. Uloshengitys. Lähde työntää sun selkää ja lannerankaa sinne lattiaan. Sisähengityksellä palauta. Kato, ettei sun pakarat lähde jännittymään. Ulos. Vaan uloshengityksellä sä teet sen semmoisen leimasimen sinne lattiaan. Ja sisähengityksellä palauta. Seuraavalla uloshengityksellä lähdetkin nostamaan niin, että kun saat sen leimasimen tehtyä, tuot vielä vähän enemmän sitä sun häntää sinne koipien väliin, pakarat aktivoituu, lähde nostaa sun lantio kohti kattoa. Jalat on suoraan eteenpäin, takareidet aktivoituu, sisäreidet aktivoituu.
Pidä se kuitenkin se häntä kipattuna sinne sun jalkojen väliin. Saat hyvän vahvan pidon. Suora linja rinnasta polviin. Polvien välissä on vieläkin se nyrkin mentävä väli. Sisään hengitys täällä ylhäällä. Ulos hengityksellä lähde rullaamaan nikamalta. Yläselkä, keskiselkä, alaselkä ja lantio tulee lattiaan ja löytää neutraaliin asentoon. Sisään hengitys ja ulos hengityksellä lähdetään taas rullaa. Ensin se leimasin sinne alaselkä, tulee lattia ja lähde rullaa sen jälkeen rauhallisesti ylös lantio. Sisään hengitys ja ulos alas. Niska on pitkä, hartiat on alhaalla. Kädet voi vähän antaa tukea siinä noustessa. Ja lantio tulee neutraaliin asentoon. Sisäänhengitys, ulos, lähde rullaa ylös. Sisään, ulos. Rullaa nikamalta, ylhäältä, alas. Saat pidettyä koko ajan hyvän scoopin siellä lantiossa. Sisäänhengitys, ulos. Tehdään 2 vielä. Sisään ja ulos. Tämä liike saattaa jopa vähän alkaa tuntumaan tuolla takareisissä. Totta kai kun me jännitetään tai aktiivisesti on takareidet käytössä, pakarat ja sisäreidet on aktiiviset, jottei polvet pääse menemään ulospäin. Sisäänhengitys ja ulos, rauhallisesti rullaa alas. Hyvä. Sen jälkeen lähdetään tekemään chest liftiä. Jalat pysyy samassa asennossa. Löydetään meidän neutraali asento meidän lantioon. Neutraali asento on sellainen, että sun suoliluut ja häpykumpu on samassa linjassa. Kun sä laitat lantion päälle kädet niin, että sun kämmenet on tähän suoliluiden päälle, sormenpäät löytää tonne häpykummulle, sun kädet on näin niin ikään kuin kolmion muodossa. Tunnet tai voit katsoa, että ne on täysin suorassa linjassa. Jos sun lantio on eteenpäin kipanneena, niin silloin sun kämmenet nousee ylöspäin ja sormenpäät menee alaspäin. Kun sun lantio on taaksepäin kipanneena, niin sun sormenpäät nousee ylöspäin. Eli neutraali asento on se, kun sulla on täysin suorassa kädet siinä lantion päällä. Tällöin sun alaselkään tulee neutraali, normaali, pieni kaari. Silloin sun selkäranka on optimaalisessa asennossa. Ja me lähdetään tosiaan aina kun halutaan sitä vahvuutta tai vakautta sinne meidän powerhouseen, eli tänne vatsoihin, lantioon, niin me aina pikkasen työnnetään sitä alaselkää lattiaa, jotta me saadaan hyvin aktivoitua se meidän lantio ja vatsat tukevasti siihen ja pystytään kontrolloimaan liikkeitä. Mutta tässä seuraavassa liikkeessä lähdetään tekemään liikettä niin, että meillä on neutraali lantio. Ja mä yleensä sanon sitten aina, että joko neutraali tai tuo pientä imprinttiä sinne suolaselkään. Lähdetään chest liftiin. Tuo kädet sun rinnan päälle ja risti ne siinä. Tuo sen jälkeen kädet sinne sun pään taakse. Kyynärpäät on pikkasen irti lattiasta niin, että sä näet ne noilla sun sivusilmällä. Hartiat tulee alas. Mieti, että vedät sun lapaluita sinne takataskuihin päin. Neutraali lantio. Sisäänhengitys. Ulos hengityksellä lähde nostaa päätä ja rintaa ylös. Mieti, että niska on pitkä. Ei niin, että yrität saada sitä tonne eteenpäin ja vedät, vaan se on kaunis pitkä selkärangan kanssa. Kylkiluut tulee vatsan mukaisesti. Neutraali lantio. Sisäänhengitys ylhäällä. Ulos, rullaa alas. Sisään ja ulos. Kyynärpäät pysyy koko ajan auki sivuille. Katse tulee tonne polviin. Sisäänhengitys. Ulos. Sisään. Ulos. Sisään. Ulos. Sisään. Ulos. Sisään. Ulos.
sisään, ulos. Tehdään 2 vielä, sisään, ulos. Niskaa voi miettiä niin, että niska on koko ajan semmoinen niin kuin pitkä, tuot enemmänkin sinne pituutta, nostat sitä päätä vielä niin kuin pitemmäksi tai korkeammalle. Toi leuka pikkasen kippaa sinne sun kaulakuoppaan, mutta ei niin, että se on ihan kuin se olisi pieni luumu siellä välissä. Hyvä. Jää nyt tänne ylös. Tuo kädet sinne sun takareisien taakse. Nosta itse ihan pikkasen ylemmäs sinne, missä pystyt pitämään vielä hyvin linjan. Tuo sen jälkeen oikea käsi pään taakse, vasen käsi pään taakse, risti sun kädet. Lähdetään chest lift with rotation. Ulos hengityksellä lähde kiertää rintarangasta itseesi vasemmalle puolelle. Sisähengityksellä palaa keskelle. Katse tulee polvien väliin. Ulos hengityksellä. Kierrä oikealle. Sisään, palaa keskelle. Mieti, kun sun kun kierrät, niin katse tulee oikeastaan tänne aina jalan ulkopuolelle, niin silloin sä et pääse kiertymään liikaa, eikä lähde tuo kyynärpää sulkeutumaan. Kyynärpäät on koko ajan auki. Kierto lähtee sieltä rintarangasta. Neutraali lantio. Sisään keskelle. Ulos. Sisään. 2 vielä. Ulos. Sisään. Ulos. Vielä kerran molemmat puolet. Sisään. Ulos. Sisään. Ulos. Hyvä. Palaa keskelle. Pidä hetki. Ja rullaa sieltä alas. Näin kun mennään ensimmäistä kertaa, mennään hitaasti aina liikkeet, niin tuntuu, että kun onkin polttavaa. Ja kun menee rauhallisesti tarkasti, niin oppii liikkeet. Sen jälkeen lähdetään single leg lifteihin. Sulla on nyt lantio neutraalissa asennossa, mutta ihan vähän voit tuoda sitä sun alaselkää sinne lattiaan. Saat paremman tuen siihen sun lantioon ja vatsan seudulle. Ulos hengityksellä nosta sun oikea jalka pöytäasentoon niin, että sun reisiluu on suoraan kohti kattoa, sääriluu on maton mukaisesti lattian suuntaisesti, eli tonne eteenpäin. Nilkka on ojennettuna. Tuo kädet siihen vierelle, hartiat on alhaalla. Sisään hengityksellä lähde tuomaan varpaita lattiaan. Ulos hengityksellä nosta jalka takaisin aloitusasentoon, pöytäasentoon. Mieti, että se liike lähtee vaan sieltä lonkkanivelestä. Polvinivele ei tee yhtään mitään, se pysyy koko ajan paikoillaan. 90 asteen kulma siinä jalassa. Lähde mukaan. Sisähengitys. Käydään dippaa varpaat lattia. Ulos ylös. Sisään alas. Ulos ylös. Sisään alas. Ulos ylös. Sisään alas. Ulos ylös. Kerran vielä. Sisään alas. Ulos ylös. Ja palauta sieltä oikea jalka rauhallisesti lattiaan. Löydä vasen jalka pöytäasentoon, ojennan nilkka. Sisähengitys, käydään dippaamassa varpaat lattiaan. Ja ulos ylös. Sisään alas. Ulos ylös. Sisään alas. Lonkan koukistajat tekee töitä, reidet tekee töitä, vatsalihakset tekee töitä. Ja lantio koko ajan kontrolloi sitä liikettä, että sä pystyt muuten ihan paikoillaan, jalka vaan liikkuu. Sisään. Ja ulos. Jätä jalka ylös. Nyt työnnä sitä sun alaselkää vielä enemmän sinne lattiaan. Varmasti oot vahvasti siinä lattiassa kiinni. Nosta sun oikea jalka myös pöytäasentoon. Lähdetään leg changeihin. Tuo ensin vasen jalka dippaamaan lattiaan varpaanpää. Ulos hengityksellä vaiha paikkaa. Oikea varvas tulee dippaa lattia. Ja vaiha. Ulos hengityksellä vaihtaa. Lähde mukaan. 5, 5, 4, 4, 3, 3, 2, 2, 1, 1. Tuo jalat pöytäasentoon. Tuo sieltä oikea jalka lattiaa, vasen jalka lattiaa. Löydä jalat nyt ihan yhteen. Niin, että kun liimaisit polvet ja nilkat yhteen. Lähdetään spine twist supiniin, eli kiertämään meidän polvipakettia
Oikealle ja vasemmalle. Löydä kädet siihen sivuille T-asentoon. Mulla näköjään tulee seinä vastaan. Kämmenet on kohti kattoa. Tuo tosiaan sun paketti ihan lähelle, liimaa ne jalat yhteen. Ja me lähdetään liikuttamaan meidän polvipakettia yhtenä yksikkönä. Sisähengityksellä tuo polvipaketti oikealle. Katso, että sun polvet koko ajan on samassa linjassa, ettei pääse niin, että toinen pääsee menemään pidemmälle ja toinen lyhyemmälle. Silloin heti muuttuu liike, etkä saa kontrolloitua siellä sitä lantioa. Eli sisähengityksellä lähettyä tuomaan paketti oikealle. Uloshengityksellä vatsat nostaa sun polvipaketin takas keskelle. Sisähengityksellä vasemmalle ja ulos. Tunne, kuinka sun uloshengityksellä se sun vatsa menee kuopalle ja sinne selkä menee sinne lattiaan ja nostaa sen paketin ylös. Sisään. Aina kun kierrät ulkopuolelle tai vasemmalle tai oikealle, niin aina se toinen jalka nousee tietenkin ylös. Sisään. Oikealle kun mennään, niin vasen nousee normaalisti ylös lattiasta. Ja kankku. Ja ulos. Tässäkin voit miettiä, että kun tuot sen paketin takas ylös, niin ihan kun se sun selkä tekisi sellaisen poikittaisen leimasimen. Aloittaa tuolta kyljestä ja sitten tulee kokonaan lattia. 2 vielä molemmin puolin. Sisään. Ulos. Sisään. Rangan kiertäjä lihas tekee töitä. Lähtee kiertämään polvipakettia ulos. Sisään. Kerran vielä molemmat puolet. Ulos. Sisään. Ja ulos. Hyvä. Sen jälkeen pidä sun jalat näin yhdessä. Lähdetään 100 preppiin. Ei tuoda nyt jalkoja tuohon pöytäasentoon, kuten yleensä tuodaan tässä liikkeessä. Tehdään vähän helpotettu versio. Tuo kädet sinne sun pään jatkoksi. Kämmenet on kohti kattoa. Sisähengitys. Uloshengityksen lähde nostaa käsiä, päätä ja rintaa ylös. Löydä sun kädet sinne sun kehon viereen ja ikään kuin kurota tonne eteenpäin. Lanti on neutraalissa asennossa. Sisähengityksellä tuo kädet ensin tuon yläviistoon ja sieltä rullaa itsesi takaisin aloitusasentoon. Kädet tulee pään jatkoksi. Sisähengitys. Uloshengityksellä rullaat ylös. Kurota. Sisään. Ja ulos. Sisään. Ja ulos. Sisään. 2 vielä. Ja ulos. Sisään. Ja ulos. Kuurota vielä vähän pitemmälle, tunne kuinka vatsalihakset oikein rutistuu siellä, tekee töitä. Hyvä. Nappaa sen jälkeen sun takareisistä kiinni. Potkaise jalat suoraksi ja löydä itsesi istuma-asentoon. Kädet löytää sinne eteenpäin kurottamaan niin, että kämmenet on toisiaan kohti. Hartiat on siinä lantion päällä. Katse tulee polviin. Löydä sieltä sinne sun selkään se C-kurvi. Eli napa menee pikkasen sinne sun selkärankaan pitkin. Tai selkärankaan päin. Sisähengitys. Uloshengityksellä. Nappaa sieltä sun takareisistä taas kiinni. Ja lähde rullaamaan nikamalta itseesi alas. Jalat voi tulla tälleen koukkuun ja kohti kattoa. Löydä kädet sinne pään jatkoksi. Sisähengityksellä nosta pää ja rinta ylös, löydä taas itse chestlifti-asentoa, nappaa kiinni takareisista, uloshengityksellä potkaise jalat suoraksi, löydä kädet sinne kohottaa suoraan eteenpäin, nilkat on ojennettu, jalat on yhdessä, hartiat alhaalla, katse polvissa. Sisähengitys, C-kurvi selässä. Uloshengityksen lähe C-kurvin kanssa rullaamaan itseesi alas, nikamalta.
Ensin tulee alaselkä, keskiselkä, yläselkä ja sieltä löydä kädet pään jatkoksi. Sisähengitys ja nostaa ylös ja ulos. Sisään, löydä hyvä ryhti ja ulos. Tehdään vielä 3. Sisään ja ulos. Potkaise jalat eteen. Nyt voit jättää jalat tänne eteen, jos haluat, tai sit voit vieläkin pitää jalat mukana niin, että nappaat aina takareisistä kiinni, kun rullat alas. Tai voit lähteä rollappiin, mikä on oikea versio rollapista. Tuo on siis helpotettu. Sisään hengitys täällä. Ulos hengityksellä lähde rullaamaan nikamalta. Se naapa on siellä selkärangas kiinni. Mieti, että rullaat ensin sen alaselän, keskiselän, yläselän ja sitten tulee kädet pää jatkoksi. Työnnä sitä sun alaselkää sinne lattia. Sisään hengityksellä nosta pää ja rinta ylös. Lähde rullaamaan nikamalta. C-kurvilla ittees ylös. Kädet ojentuu eteenpäin. Katse tulee polviin. Sisään hengitys. Ja ulos. Rullaa alas. Tehdään vielä tämä. Uloshengitys on niin pitkä, että kädet tulee pään jatkoksi. Kerran vielä. Sisään. Ulos. Sisään. Rullataan kerran alas. Ulos. Ja kädet tulee pään jatkoksi. Löydä sieltä kädet sit sivukautta siihen sun kehon viereen. Tuo oikea jalka pöytäasentoon. Nappaa kiinni sieltä takareidestä. Suorista sun jalka kohti kattoa niin, että ikään kuin potkasisit tuolla kantapäällä tonne kattoon. Tuo kädet siihen sun kehon viereen. Jos jalka jää, et saa sitä suoraksi, niin pidä se hyvin vahvana siinä kohdassa, mikä on sulle tänään paras. Voi olla, että sulla jalka jää vaikka tähän kohtaan, niin pidä se siinä. Ja jos tarvit apua pitää takareidestä, niin aina voit pitää. Helpota sitä sun omaa tekemistä. Ja sitten kun se alkaa helpottumaan, niin alat tekemään niin kuin oikeasti sitten tehdään. Se liikkuvuus tulee kyllä ajan kanssa. Mutta jos pystyt pitämään jalan suorana, niin upeata. Potkaise sitä sun jalkaa sinne kattoon päin. Vahva jalka, vasen jalka on lattiassa, lantio on vahvasti siinä lattiassa. Ihan vähän työnnä sitä sun alaselkää sinne lattiaan, jotta saat vahvan tuen siihen koko powerhouseen. Sisällä hengityksellä me lähdetään tekemään leg circles. Sisään hengityksellä tuo sun jalka vasemman päälle ihan vähäsen. Ulos hengityksellä lähde tuomaan jalkaa alhaalta oikealta puolelta takaisin ylös. Vähän semmoinen ovaalimuotoinen ympyrä. Eli sisään ja ulos. Se on semmoinen vähän nopeampi ympyrä. Eli sisään, ulos. Sisään, ulos. Sisään, ulos. Ja me tehdään sisäänhengitys, uloshengitys, sisäänhengitys. Hyvä. Lähde mukaan. Lähdetään aluksi ensin, tuodaan se jalka vaan siihen toisen jalan päälle ja ulos, sisään, ulos. Koko ajan kontrolloi sillä lantiolla, että se pysyy paikoillaan. Jalka liikkuu vaan siinä lonkkanivelestä. Muuten yritä pysyä mahdollisimman paikalla. Ja ulos. Ja sisään, pysäytä ylös, toinen suunta, sisään hengitys ja ulos. Ja sisään, ulos, sisään, ulos, sisään, vatsalihakset, selkälihakset, reisi tekee paljon töitä tässä. Ja tietenkin noin meidän kiertäjälihakset. Ja 2, 1, pysäytä. Tuo jalka ylös, tuo kädet sinne sun takareiden taakse. Ojenna nilkka ja tuo se pöytäasentoon ja sieltä sukella se suoraksi toisen viereen. Voit vähän heilutella jalkoja. Hengähtää hetken. Tuo sieltä sitten vasen jalka pöytäasentoon. Potkaise kantapäällä sinne kattoa kohti. Ja taas löydä se sun oma hyvä asento, miten haluat tehdä liikkeen.
minä tuon kädet tähän kehon viereen, rinta on auki, sisähengityksellä tuo jalka siihen oikean jalan päälle ja ulos. Olla ovaalimuotoinen ympyrä tuot alakautta ylös ja sisään ja ulos, sisään, ulos, sisään, ulos. Vatsanlihakset tekee paljon töitä tässä. Kontrolloitu liikettä. Ulos, sisään, ulos, sisään ja ulos. Ja toinen puoli. Pysäytä siis jalka ylös. Lähdetään ulospäin. Vasemmalle sisähengitys. Ja ulos. Sisään. Ulos. Sisään. Ulos. Sisään. 4, 3, 2, 1. Jätä ylös. Täälläkin tuntuu edessä. Hyvä. Ojenna nilkka. Tuo jalka pöytäasentoon. Ojenna sun jalka. Oikean jalan viereen voit hetken aikaa raavistella jalkoja. Tuo kädet sieltä sun pään jatkoksi. Mennään yhdellä rollapilla ylös. Voit nyt ottaa taas takareisistä kiinni tai pitää jalat suorina. Tuo se alaselkä vähän sinne lattiaan, niin saat hyvän C-kurvin heti kun lähdet nousee. Sisähengitys. Ulos. Rullaa ylös. Hyvä. Ja kun oot täällä yläasennossa, löydä selkä suoraksi, avaa jalat lantion levyiseen asentoon. Löydä nilkat fleksatuksi, eli koukista sun nilkat. Sisähengitys, löydä se pitkä suora linja sun selkää, niskaan. Mieti, kun sun selän takana olisi seinä ja sä nojaat sitä vasten. Kädet tulee eteenpäin. Kädet on siinä hartioiden kanssa samassa linjassa. Hartiat alhaalla. Kämmenet on toisiinsa kohde. Sisähengitys. Uloshengityksellä lähde rullaamaan alas. Leuka lähtee viemään liikettä. Kippaa se ensin sinne sun kaulakuoppaan. Sieltä lähde rullaamaan nikamalta ittees alaspäin. Lantio kippaa vähän eteenpäin. Nappaa ne sun lantion pohjan lihakset sieltä mukaan. Saat hyvin aktiivisesti pidettyä liikkeen. Sisähengityksellä tuo sinne yläselkää pikkasen pituutta. Uloshengityksellä lähde rullaamaan takas ylös nikamalta. Ikään kuin rakentaisit sun selän takaisin siihen seinää vasten. Sisähengitys. Ulos. Lähde rullaa alas. Vatsat on tässäkin nostettu ylös ja sinne sisäänpäin. Eli vatsat on aktiiviset. Rullaat niitä käyttäen alas. Sisähengitys. Ja ulos. Selkärangan artikulointia. Spine stretch on kyseessä. Sisähengitys. Ulos. Sisä. Ulos. Kaksi vielä. Sisä. Ulos. Jos ei sun jalat anna periksi, tässä voit aina koukistaa vähän jalkoja. Sisään. Ulos. Kerran vielä. Sisään. Katso aina, että hartiat on alhaalla. Ja ulos. Sisään. Ja ulos. Hyvä. Tuo kädet siihen sun kehon viereen. Voit vähän työntää niitä kämmeniä sinne lattiaan. Saat ihanan pikku venytyksen sinne sun sisäpuolen kyynärvarteen. Lähdetään kylkimakuulle. Löydä itsesi rauhallisesti sinne kyljelle. Käsi löytää sinne pään alle, ikään kuin tyynyksi. Side lifti. Lähdetään vahvistamaan meidän näitä ulkoisia kylkilihaksia. Löydä itsesi täysin suoraan asentoon. Jalat on lantion kanssa samassa linjassa. Pyllyn kannikat on päällekkäin. Ja pikkasen työnnä sitä sun päällimmäistä jalkaa pitemmäksi. Löydä tänne vyötärön alle heti pienen
tällaisen kolon ja huomaat, kuinka sun vatsalihakset heti aktivoituu. Tuo päällimmäinen käsi siihen eteen vähän tukemaan sua. Hartiat on alhaalla. Ulos hengityksellä lähdetään nostaa jalkapakettia ylös. Ulos, ylös. Sisään, alas. Ja nyt kun sä tietenkin nostat sun jalat ylös, niin se pieni kolo siellä sun vyötärön alla menee maahan normaalisti, koska jalat tulee toiseen suuntaan. Ulos. Sisään. Jarruttaen tuu alas. Se alastulovaihe on myös tosi tärkeä, et vaan tiputa niitä jalkoja lattiaan. Ulos. Ojennetut nilkat, jalat. Ulos. 3 vielä. Sisään. Ulos. Sisään. Ulos. Sisään. Kerran vielä. Ulos. Sisään. Hyvä. Tuo sieltä sun alempi käsi kyynärvarsi nojaan. Löydä alempi jalka siihen maton mukaisesti. Ja oikea jalka löytää siihen viereen niin, että polvi ja jalkapohjaa yhdessä. Tämmönen merenneitoasento. Mulla on nyt vasen jalka edessä, niin tuon vasemman käden tänne mun sivulle. Tuo se pikkasen pidemmäksi niin, että sä vähän nojaat siihen. Vahva, suora käsi, hartialinja on pitkä, vahva olkapää, lapa on aktiivinen ja pikkasen aktivoit sitä sun kylkeä, jotta sä oot hyvässä asennossa. Sisähengityksellä tuo käsi yläviistoon, katse voi seuraa perässä. Ulos hengityksellä lähde kiertää rintarangasta kättä lähemmäs sitä vasempaa kättä. Yritä kurottaa siihen käteen, mutta samanaikaisesti työnnä sun yläselkää pyöreäksi. Et pääse sinne ihan kurottamaan. Käsi koko ajan työntää vastaan. Ihana venytys tonne yläselkään. Sisähengityksellä avaa sun käsi takas yläviistoon. Ulos. Sisään. Ulos. Sisään. Ulos. Sisään. Tehdään 2 vielä. Ulos. Ihana venytys tonne takaselkään ja rinnan-avaus. Ja ulos. Sisään. Hyvä. Tuo oikea käsi lattiaa ja venytä vasemmalla kädellä vähän tonne oikealle puolelle. Tulee kiva venytys vielä tuohon vasempaan kylkeen. Ja löydä sieltä itse oikealle kyljelle tai kumman puolen oli äsken, niin löydä toiselle kyljelle. Katsotaan hyvä pitkä linja, suora linja. Alempi käsi löytää sinne pään alle tyynyksi, päällimmäinen käsi siihen eteen. Tukemaan pitkä, suora linja. Katso, että jalat on lantion kanssa samassa linjassa. Työnnä sitä ylempää jalkaa pikkasen pidemmälle, saat ne lantioluut päällekkäin. Hyvä vahva tuki. Ulos hengityksellä lähdetään nostaa jalkapakettia ylös. Sisään alas. Ulos ylös. Ensimmäisillä kerroilla tämä liike voi olla tosi raskas, kun ei ole tottunut tekemään tällaista liikettä. Mutta me vahvistetaan tässä meidän sivupuolta kehosta, meidän poikittaisia tai ulompia vatsalihaksia, jotka pitää meillä myöskin tukea tosi paljon meidän elämässä aika montakin arkista asiaa. Tämä on erittäin hyvä liike vahvistamaan sitä kehoa ja löytämään sitä tasapainoa sinne kehoon. Ja pikkuhiljaa sitä joka kerta se helpottuu se liike, eikä enää välttämättä tunnu niin ikävältä. Jollain jopa voi vähän tuntua ikävältäkin toi nosto, mutta se on kun sä aktivoit niitä lihaksia, mitä ei yleensä siellä ole käyttänyt. Niin no, että hetkinen, mitä sä ihminen teet? Ja 2 vielä. Sisään. Ja ulos. Ja sisään. Hyvä. Palauta kokonaan lattia. Löydä itse sieltä merenneitoasentoa. Mulla on taas oikea jalka edessä ja vasen jalka tuossa sivussa. Oikea käsi löytää sinne kehon viereen vahvaksi pitkäksi. Työnnä sitä ja kättä pitkäksi. Tunne kuinka hartialinja on kaunis ja pitkä. Lapa aktiivinen.
Vasen käsi löytää sinne sivuviistoa tai yläviistoa ja ulos hengityksellä lähde tuomaan kättä lähemmäs toista. Löydä se pyöreys sinne sun yläselkään. Yritä kurottaa, mutta et saa oikein kurotettua. Sisään hengityksellä avaa. Ulos. Sisään. Rintarangasta kierrä. Ulos. Sisään. Ulos. Sisään. Ja ulos. Sieltä tuo kädet T-asentoon ja löydä vasen käsi lattiaa ja kurota oikealla vasemmalle. Pieni venytys. Tämä liike ei ole siis perusliikkeitä mattopilateksessa, vaan tulee tuolta reformeripuolelta, mutta musta on ihana venytys aina tuohon yläselkään ja kylkeen. Tykkään tehdä paljon näitä välissä sitten. Ja ulos. Löydä nyt kädet sinne sun oikealle puolelle ja mene rauhallisesti vatsamakuulle. Lähdetään selkäosioon, back extension. Tuo siihen kokonaan lattialle. Heiluttele hetken aikaa lantio puolelta toiselle. Löytä rento asento. Kädet löytää siihen kehon viereen. Kyynärpäät on lähellä kylkiä. Kyynärvarret lattiassa ja kämmenet lattiassa. Siinä aika lähellä sun kasvoja. Kasvojen korkuudella. Sen jälkeen työnnä sun häpykumpua sinne, häpyluuta sinne lattian mattoon päin. Nappaa se sun napa pikkasen irti lattiasta. Mieti, kun siellä olisi joku pieni herne tai joku siellä sun nava alla ja vähän nostaa sitä ylös, saat aktivoitua ja saat tuettua alaselkää. Tuo jalat yhteen. Ojenna sun jalat pitkiksi suoriksi, nilkat ojennettu. Jos et pysty pistämään jalkoja yhteen, niin voit pitää ne hieman erillään toisista. Sisähengityksellä lähde nostaa sun päätä ja rintaa ylös. Katse pysyy koko ajan lattiassa. Lavat on alhaalla, hartiat on alhaalla, pitkä niska. Napa on siellä selkärangassa, jotta sä saat sitä alaselkää tuettua, ei tule sinne kauheita kaarta ja painetta. Ulos hengityksellä lähde laskee rintaa ja päätä alas niin, että melkein kosketat lattiaa. Sisähengityksellä nosta ylös. Ulos alas. Selkälihakset tekee töitä. Sisään. Laavat on koko ajan alhaalla. Sisään. Ulos. Sisään. Voit jatkaa tätä liikettä näin. Tai sitten voit tehdä oikean back extensionin, jossa kädet tulee tuohon kehon viereen. Ulos. Jos haluat, voit tuoda ne nyt siihen sun kehon viereen. Tuo ne siihen sun sivureisille niin, että hartiat on alhaalla. Paina niitä pikkasen sun kehoa vasten. Kyynärpäät on suorina. Peukalot on kohti lattiaa, mutta irti lattiasta. Lähdetään samaan liikkeeseen. Sisään ylös. Ulos alas. Sisään ylös. Ulos alas. Kyynärpäät pysyy suorana. Sisään ylös. Hartiat on alhaalla. Napa on vähän vedetty sisään. Ulos alas. Kerran vielä. Sisään. Ulos alas. Tuu ihan kokonaan sinne lattian tasoon. Heiluttele hetki lantio puolelta toiselle. Tuo sieltä kädet siihen sun kehon viereen. Tuo polvet yhteen. Työnnä itsesi polvien päälle rest positioniin. Ota sisähengitys täällä. Ja ulos. Päästä irti. Ja sieltä löydä itsesi rauhallisesti omalla tavallasi risti-istuntaan. Ihana Pasi Pilates perusteet harjoitus. Tälleen kun tosiaan tekee hitaasti ja hengityksen avulla, jotta varmasti tekee ne tarkasti, niin huomaa tehteensä töitä. Tuo kädet siihen sun
polville ja voit sulkea hetkeksi silmät. Ota nenän kautta sisään ja suun kautta ulos. Päästä ihan joka ikinen lihas rennoksi. Nyt ei enää tarvitse jännittää vatsoja tai kontrolloida mitään liikettä. Sisään ja ulos. Kerran vielä sisään. Pidätä hetki. Tunne, kuinka sun selkäranka on pitkä, niska on pitkä, kroppa on täynnä energiaa. Ja ulos. Päästä kaikki irti. Levitä hyvä ympärillesi. Voit avata kevyesti silmät. Kiitos, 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 että tulit harjoittelemaan mun kanssa tänään matolle. Ihanaa päivää sulle sinne. Nähdään seuraavan kerran. Moikka!